Mun nimi on Lars. Mä opiskelen media-alaa ja tarkemmin elokuva- ja videolinjalla. Elokuva Enkeli taivaan lausui. Näin kertoo Annasta, kuka on tämmönen muusikko. Ei oikein onnistu siinä soittamisessa, mutta sitten lopulta se saa inspiraatio kaikista semmoista erikoisista tapahtumista. Sitten tekee niinku semmoisen niinku coverin, mutta siis siinä on kanssa semmoinen toinen niinku kerros siihen, että se on semmoinen satiiri, mikä kommentoi maailmaa ja yhteiskuntaa. Vähän silleen kritisoiden. Käsikirjoitustunnilla tehtiin käsikirjoituksia ja mulla ei siis itsellä ollut niinku yhtään mitään ideaa, mitä mä kirjoittaisin. Opella oli semmoinen lista lauseita, että jos ei keksi mitään, niin sieltä voi hankkia jonkun idean. Ja yksi niistä lauseista meni jotenkin sillä, että enkeli tippuu katon läpi, mitä tapahtuu seuraavaksi. Ja sit mä aloin siitä niinku kirjoittaa. Ihan alusta asti, kun mä aloitin tämän koulun, niin halunnut päästä ohjaamaan. Ja sitten nyt mun käsikirjoitus valittiin, niin olin tosi iloinen, että pääsin ohjaamaan ja tähän projektiin mukaan. Lyhyt elokuvien teko mun mielestä ehdottomasti kannattaa nykyäänkin, että maailmassa on paljon hyviä lyhyt elokuvia ja vähän harmikin, että niitä ei oikein ihmiset katso niin paljon ehkä kuin pitkiä elokuvia, koska siellä on tosi paljon hyviä. Nyt kun mä kävin viime viikolla Tampereen elokuvajuhlilla ja siellä just pääsi näkemään paljon lyhyt elokuvia ja ne oli tosi inspiroivia ja hyviä, että niitä kyllä kannattaa tehdä. Haastavinta luovassa prosessissa on varmaan se tyhjä paperi. Se aloitus on aina vaikein. Sitten kun se saa käyntiin, niin sitten ajatukset varulla. Mä ehkä sanoisin, että elokuvaohjaajan mahdollisuudet työelämässä on se, että pääsee luomaan uusia maailmoja ja se on musta tosi kiehtovaa. Haluaisin lähettää mun työryhmälle terveisiä, että olette tehnyt tosi hyvää työtä ja olette ollut ihan mahtavia. Nyt kiitos. Mieleenpainuvin muisto elokuva-alalta on ehdottomasti ollut kuvausviikot, koska ne on niin intensiivisiä, vaikka ne on raskaita ja niin ne on myöskin hauskoja. Ja sitten se on ihan parasta, kun sen saa kaikki kuvattua, niin voi sanoa it's a wrap ja kaikki on valmista. Jos on vaikeuksia tämän ns-tyhjän paperin kanssa, niin en mä oikein muuta osaa sanoa kuin että kirjoittaa tai mitä nyt itse tykkää tehdä, vaikka piirtääkin. Kirjoittaa vaan ihan mitä vaan, se olisi ihan surkeeta, niin aina kun sä saat sen surkeen ulos, niin sitten jossain vaiheessa alkaa tulla sitä hyvää tavaraa.